No mitä ne veikit pitäis oikeastaan periaatteessa muista, mitä ne tulee? Eikä tarvitse muistaa, ne tulee aina eri tavalla. Tulee? Tulee. Tulee aina eri tavalla. Hyvä jätkä. Ette vaan. Kuolet se on? Joo. Ai, mucho. Ei se ollut kaukaa kaunistumpaa. Oi. Varo. Oi. Vihreä lima, palli. Ei, uudestaan. Se oli ihan. Kannattaa vaan hyviä vaan viistoa, niin, niin se melkein räjähtää kerralla yhdestä osumisesta. Voi saata. Geoimää kerralla. Ai. Älkää jättäkö, ei saa jättää! Jaa! Tää ei oli huono, mä ois pitänyt tuosta kyllä selvitä, minun on kautta. Lisää.